niin ootko seurannut tuosta Miten se menikin taas tälleen? Miten se saatana menikin taas tähän näin? Se vaan kuule silleen, että vaikka ketään ei kiinnosta niin politiikkaa yhtään, paitsi niitä, jotka rahaa haluaa, niin sitten vaikka meitä ne ei kiinnosta, niin kyllä meidän pitää sitä puhua, eikö vaan? Minkäs sille teet, kun se maitolitran hintakin on oikeasti politiikkaa? Niin, just kävin katsomaan. Siinä oli valiot ja oli pirkat, mutta kaikissa oli vaan sama hinta, että joko ostat sitten litran maidon tai 1,5 litraa. Mä haluan sanoa nyt eriävän mielipiteen, ainakin Nastolan K-Marketissa tuossa keskustassa, niin on pirkka täysmaito oli 95 senttiä ja tavallinen valion paska täysmaito oli 99 senttiä, että ei ole sama hinta. 4 senttiä halvempi. Meillä oli kuule, täällä Helsingissä oli silleen, että kun käytiin, niin 80 senttiä oli pirkka ja joko ostit sitten litran tai 1,5 tai sitten... Ahaa, siis nastolalaiset on jotenkin paskempaa jengiä, että niitä pitää rospota enemmän. No, siis hesalaisetko saa niin kuin noin paljon halvemmalla, saatana? Miten siellä kehitysalueella oikein hinnoitellaan niitä tuotteita? Mutta sitten kun päästään elektroniikkaan, niin se meneekin toistepäin, että pitäisi päästä niinku pohjoiseen, niin saa halvemmalla ja etelästä elektroniikkaa on kalliimpaa kuin pohjoisessa. Eikö sä ole tätä huomannut? Kuule, viime kesänä pääsin kyllä seilaamaan kuuntelijoiden avustuksella pitkin Suomeen tekemään lähetyksiä, mutta joo. Kuullut tämän jutun, joo. En kauheasti kyllä huomannut sitten taas, että ja eikä tullut nyt sitten seurattua, että mitä hintoja ne oli. Ja Utsjoellakaan ei ollut yhtään elektroniikkamyymälää, että pohjoisin myymälä taitaa olla joku Inari Ivalo tai joku tällainen. Mutta en tullut hirveästi vertailtua. No lähdetäänkö nyt siitä, että Suomihan on aika semmoinen kallis maa. Niin, että jos niinku, Suomesta jos pääsis pois, niin pääsis paljon halvemmalla periaatteessa. Sekään ei aina välttämättä pidä niinkään paikkansa, koska sitten taas ne yleiset palkat ja yleiset toimeentulot siellä joissain muissa NS meille halvemmissa maissa saattaa olla sitten taas näin, että ne ei saa niin paljon palkkaa. Joo, se on kyllähän totta, mutta sitten jos... Pitäisi aina suhteuttaa. Niin, mutta mä puhun tästä keskitulosesta, tiedätkö? Niin. Ei rikkaasta, mutta siis tämä, mikä jää tähän väliin putoava, eli mitä nämä nyt on kaikki toimistovirkailijat ja kaiken maailman muut henkilöt, niin nehän pääsee sitten pikkusen helpommalla, mutta ei niin kuin loppujen lopuksi. Kyllä. Mutta joo, no tää on politiikkaa, mutta mulla oli itse asiassa ihan tällainen toivekin musiikin suhteen, jos pystyisit vaan toteuttaa tämän mun toiveen. No herra on hyvä ja kertoo. Jos oot kuullut semmosesta mun lemmikkibiisistä kuin Mandy Smith ja Positive Reaction, koska tämä maailma on ollut niin negatiivista, että nyt pitäisi niin saada positiivista ajattelua ja rahaa mitä on ja me eletään ja niin poispäin. Mä yritän etsiä sulle. Jos sä saisit sen, niin mä olisin todella kiitollinen, koska etenkin mun yksi kaveri, kuunnualla nyt, niin se arvostaisi tätä positiivista reaktiota. Minä yritän kuule parhaani taitoni mukaan sen sulle etsiä ja katsotaan löytyykö. No niin, mutta kaikkea hyvää vaan sinne teille päin ja mekin yritetään pärjäällä täällä vaikka niin poispäin. Eiks vaan? Juu, mä yritän edelleen sitä etsiä sitä biisiä, että älä nyt vielä karkaa sieltä, kerro vaikka kauniista säistä tai kukkuloista. No, kerro. Jos nyt kerta pystyy, niin hän on Iisalmesta. On varmaan Pasillekin tuttu paikka Pohjois-Savosta. Se on hieno mesta. Siis, alun perin. Nyt mä asun Helsingissä, koska kaikki elämähän on Helsingissä. Ei enää Iisalmesta Helsinkiin tullut. Niin Iisalmi on hieno paikka, jos siellä joku pääsee käymään, niin siellä on hienot nähtävät ja Järvi-Suomen pohjoiskolkka ja Oljun virta löytyy, jos meinaa nähtävyyksiä nähdä ja suosittelen, että jos joku helsinkiläinen on kuulolla, niin lähtekää Järvi-Suomeen. Ei Länsi-Suomeen lähtee vaan Järvi-Suomeen. Järvi-Suomeen tai sitten Kainuuseen, siellä on vaaramaisemat. Luonto on paljon arvokkaampaa kuin raha. Jos mä nyt jätin jollekin väärän kuvan, että tässä olisi rahasta kysyä, niin se on ihan väärä. Me eletään vaan näiden tämän maailman arvoilla.
tämä maailma arvostaa rahaa, niin jos mä meinaan pärjätä, niin se pitää olla rahaa. Ei me voida sille mitään. Itse asiassa kyllä me voidaan sille mitään. Esimerkiksi tuossa Nastolassa muuten kävin tänään tuossa ostoskeskuksessa, niin siellähän on saatana sellainen, siis se myi siinä jotain nahkasolkia ja lottokin siinä oli, ja mä siihen 2 euron kolikon menin törsäämään lottoon. Tuskin sieltä koskaan mitään tulee, ei sieltä ole 35 vuoteen tullut oikeastaan mitään, mutta kävin nyt sen siihen viemässä, niin siellä lukee kissan kokoisilla kirjaimilla, että meillä ei toimi perkele mikään muu kuin käteinen. Ja juu, ei käy mitkään kortit maksuvälineenä, tai ainoastaan niin kuin rahaa lapaseen. Ja mä kysyin siltä äijältä, että miten helvetissä se on voinut tollaiseen juttuun päätyä, niin kyllä mä sen on tiennyt, että luottokunta rokottaa yrittäjiltä ihan helvetisti rahaa noissa korttimaksuissa ja näissä. Ja sitten samaa hengenvetoa se kaveri totesi, että hän kun joku uusi vuosi, mä en muista sitä uutta vuotta, mutta 2-3 vuotta sitten, niin on päätynyt tällaiseen tilanteeseen, että eipä enää korttimaksut kelpaa, että siirtyi käteeseen, niin kuulemma ei kyllä yhtään asiakkaat ole karannut, että jos moni yrittäjä tekisi tämmöisen vastaavanlaisen asian, niin se kyllä tekisi oikeasti semmoisen homman, että kyllä tuo luottokunnan maksu ja nuo korttihelvettimaksut niin varmasti alenisi. Mutta Pasi, nyt tuli ihan mieleen, että ootko koskaan kuullut tällaista kuin Zeitgeist? Olen mä sen elokuvankin kattonut, mä en tiedä onko sieltä tullut uusia elokuvia. Kyllä siinä mun mielestä aika pitkälle perää on siinä liikkeessä. Niin, että oot kuullut myös tästä niin kuin resurssien pohjasta ekonomiasta. Samaa. No mä en näistä hienoista nimityksistä tiedä hevon vittua, mutta kyllä... siis, eli käytännössä tämä, että kaikilla ihmisillä olisi tarvittavat resurssit ja rahaa ei olisi olemassa, vaan kaikki ihmiset keskittäisi niiden kaiken energian ajatteluun ja kehitykseen, ja eikä siihen, että mahdollisimman paljon mammonaa luodaan, koska tämähän on niin periaatteessa kaikkien yrityksien tavoite, että voitto ja köyhän ihmisen kustannuksella, niin se olisi niin kuin, että kaikkien yrityksien tavoite olisi siinä niin juuri kun luoda sitä tekniikkaa ja kehitystä ja ehkä niin kuin köyhien ihmisen kustannuksella, vaan kannustaa niitä köyhiäkin ihmisiä siihen ajatteluun ja kehitykseen. Niin, mä en tiedä, miten tämä maailma nyt toimisi ilman rahaa. Siis eihän raha nyt sinänsä mikään mörkö ole. Rahahan on vaan semmoinen maksuväline, että sillä voidaan niinku maksaa palveluita ja sillä sitten taas vastaavasti saadaan koppa perunoita jostain, mutta... Eikö se ole samaa mieltä tässä, että rahahan periaatteessa nykyään, jos etsii näitä kortteja, niin sehän on vaan ykköstä ja nolla, eli tietokonejärjestelmät laskee sulle, eli tietokoneet laskee ykköstä ja nollaa binäärijärjestelmällä, että ne, mikä raha on tili ja paljon sitä vähennetään, ja siinä se sun rahas on, että ennen se oli kultakannassa, mutta nykyään se on niinku jotain maagista, jota ei voi pitää edes kädessä, niin ja siihen mennään, että ei edes olisi mitään fyysistä rahaa, vaan kaikki käyttäisi jotain tai ehkä sitten jotain mielessä olevaa laitetta, joka sitten kommunikoisi verkossa, ja tämähän on se tulevaisuus, eikö vaan? No, en mä sitäkään näe pahana, että ne on jossain, nämä rahat on pitteinä, ykkösinä ja nollina. Ei sekään mun mielestä mikään mörkö ole, mutta tuo rahajärjestelmähän itsessään on mun mielestä saatanan monen mörkö. No siis mä sanoisin, että mörkö tässä on se, että tämä kapitalismisysteemi kannustaa kilpailua eikä tällaiseen reiluun peliin. Eli jokaisen pitäisi olla niinku ykkönen eikä niinku kakkonen, joka auttaa sitä kaveria, vaan jokaisen pitäisi pärjätä ja olla paras. Sehän on niinku kapitalismin perusperiaate, eikö vaan? No, tossa päästiin nyt sitten taas asian ytimeen siinä mielessä, että toi pitää niinku helvetin hyvin paikkansa. Ideaa. Eikö tämä niinku raha-idea olekin just, että... Hei, nyt te olette taas vittu ymmärtänyt sen väärin. Eihän rahan idea ole oikeasti mikään muu kuin olla toimia maksuvälineenä, vaihdannan välineenä. No, mutta se, että siitä kilpaillaan, niin sehän johtuu taas ahneudesta. Ei vittu oikeasti nyt. Siis sehän johtuu täysin ahneudesta tää tällainen, että rahasta tulee se paha asia. Eihän itsessään raha ole paha asia. Eihän puukkokaan ole huono asia, vaikka sillä puukotetaan. No siis, mitä mä tarkoitin tällä, että niin
se niinku ihan sama, että onko se raha, onko se oravan nahka vai onko se kulta. Että joku tällainen juttu, jota kaikki haluaa. Että se ihminen, jolla on eniten sitä, niin se on niinku se paras. Että tämä on niinku se kapitalismin perusidea. Joo, mutta eihän se ole se rahan vika. Joo, ei, mutta siis niinku, mä tarkoitan sitä, että me ei tarvittaisi edes niinku rahaa, vaan että meillä voisi olla vaikka se just oravan nahka. No mutta se on ihan sama asia. Hei, se on aivan saatanan sama asia. Onko meillä oravan nahkat vai vittu kultaharkot täällä maksuvälineenä? Aina on ihmisiä, mitkä on ahneita. Ja ahneus on mun mielestä se juttu. Ei se maksuväline ole se juttu. Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että just niin kuin sanoit, että raha, vai onko se oravan nahka, mutta siis että just ihminen on se, joka haluaa sitä rahaa tai oravan nahkaa. Niin, kun sillä saa valtaa. Niin. Ja ehkä se valta ja hoima ja sellainen toisten oleminen, niin se on se just, mitä niinku, pitäisi karsia tästä, että niinku kaikilla olisi hyvä olla ja että jos jotain sellaista pomoa, joka määrää... Sekin on tosiasia, että aina tulee tilanne olemaan se, että kaikilla ei ole hyvä olla. Toi on taas semmoinen... Siis aina on jollain huono olla. Siis... Tätä keskustelua voitaisiin jatkaa vaikka loppuilta. Mä en oikeastaan tiedä, kannattaako sitä kauhean pitkälle keskustella. Mä oon samaa mieltä sun kanssa kyllä tästä, että tämä maailmantilanne muutu, että kaikkihan voi miettiä, että olisi niin kiva, että nyt kaikilla olisi hyvä olla ja kaikilla olisi lämmin, jokaisella olisi rakas kainalo olla ja jokaisella olisi tarpeeksi rahaa, mutta eihän taas näitä. Joku on aina se, joka makaa siellä pohjalla ja sitten toinen taas ajaa 5 Porschella tai mikä ikinä onkaan sitten niin hyvä juttu, mutta tämä on se niinku realismi tässä jutussa. Kyllä. Mutta hei, mennään kuuntelemaan toi sun toivees. Joo, sillä kato Pasi luodaan positiivista mieltä kaikkiin kuuntelijoihin ja että huono paikka, niin musiikki on sentään hyvää. Kyllä, näin se menee. Hei, hyvät illanjatkot sulle ja moi moi. PasiRadio.com is the world's first Finnish network radio station to rule them all. PasiRadio.com. I just want a reaction. A positive reaction.